Leikataan kynnet. Ensinnä etutassut. Noin, hieno. Sullahan paljon asiaa. Sinä tulet kyllä äiti, kun noin paljon puhut. Mutta jos susta tulee isäsi, niin susta tulee kultamalja voittaja. Kumpi susta tulee? Omituinen höpöttäjä vai kultamalja voittaja? Eihän teistä vielä oikein tiedä. Mutta kyllä teistä metsästyskoiria tulee kuitenkin. Tulee. Ja hienoja metsästyskoiriakin tulee. Niin, sinäkin oot niin komia. Sitten sun pitää löytää lintu ja nosta toinen tassu. Nätisti. Nätisti. Sitten mä tuun viereen ja sanon, että jah. Ja sitten istu. Noin. Sillain se pitää se lintu hoitaa. Ja siitä me päästäänkin suoraan tämän päiväisen jaksoon. Me ollaan Eskon kanssa tuumattu tätä nostamista ja avanssia. Se on monen koiran problema, mutta johtuuko se opetusasioista vai perimäasioista? Katsotaan, mitä mieltä me oltiin. Sitten sä kyllä voisit kyllä metässä tiedottaa, kun seisot. Sitten kun... Sitten sä tulet sanomaan, tuolla on metso. Sitten mä taas. Sitten sä menet takaisin ja seisot. Ja mä tuun perässä ja sitten tehdään taas. Ja. Ja nyt me ruvetaan sitten hakemaan tällaisia täsmämaita. Pyritään nyt hakemaan vaan lintutilanteita ja sen mukaisesti mitä se tapahtuu, niin pyritään sitten katsoa niitä koulutuksellisia asioita aina siinä tilanteessa. Toivottavasti saadaan aikaan sekä hyvää että huonoa, että tästä koulutuksellisesti vinkki videoidea saataisiin jatkumaan. Lähdetään tuota heinämaata perkaamaan tuosta. Lepele. Lepä sinne. Istu. Istu. Paikalla. Paikalla. Älä. Nyt jo mennään sitten tämä nostojuttu, joka oli niin kuin tämän päivän yksi teema ja oikeastaan koko tämän meidän reisun yksi teema. Niin tosiaan jos ajattelee sitä asiaa niin kuin sillä tavalla, että mistä voi olla niin kuin positiivisella mielellä, niitä ei nyt tänään niin kuin päästy sitten sen kummallisemmin videolle ottamaan, että millä tavalla sitä nostohommaa voi niinku tukea. Mä kerron lyhyesti, eli mä tein sen itse asiassa, kun tää koira meni täysin lukkoon noston kanssa, niin mulle tuli, mä oon kokeillut kaiken näköistä, vaan mulla ennenkin ollut nostamattomia koiria. Eli sillä tavalla varmaan koulutusvirheitä tehnyt aikaisemminkin jossakin vaiheessa, niin kaiken näköistä kokeillut, mutta tämän koiran kanssa mulla tuli se sellainen ymmärrys omasta mielestä siitä, että se tappoisku vaan tulee väärään kohtaan. Eli tämä koira teki sellaista, että se varsinkin noita tarhalintuja, jotka se jotenkin tuntuu, että ihan niin kuin se tunnistaisi niin erilaisiksi. Sillä on peräänmenotaipumusta niiden kanssa, ei peltopyyden tai mettälintujen tai riekkojen kanssa, ei niinkään, mutta näiden tarhalintujen kanssa. Niin Rölli pääsi niitä lennättäen silleen tällaisena 1,5-vuotiaana ja meni perään ja katsoi mihin ne linnut laski ja kävi ja tappoi ne pois sieltä. Ja toi kyllä, niin sitten ihan nätisti mulle käteen, niin mulle tuli sellainen ajatus, että tällä koiralla se tappoisku tulee sillä kohtaa, että se ei haluakaan siitä seisonnalta tehdä sitä luontaista tappoiskua, vaan se vaan jotenkin varovasti lennättelee sen taivaalle, menee perään ja katsoo mihin se laskee ja sitten vasta tappaa sen, kun se on helpompi.
Ja siihen mä perustin sen, että mä muutin sen nosto käskyn tai muutin sen käskyksi. Mä oon tähän asti ollut sitä mieltä, että nosto on koiralle niin luontainen asia, että se on lupa, kun sä sanot, että nosta tai avaista tai ota tai mitä tahansa, että se on vaan lupa. No Röllillä mä muutin sen käskyksi ja tein sen samalla tavalla kuin siinä ekassa videossa, kun koitin antaa vinkkiä siitä noudon opettamisesta, mutta mä tein sen justiin toisinpäin. Eli mä vein sen objektin, jota siis lähdettiin ikään kuin nostamaan leikin kautta tietyllä tavalla. Mä vein sen niin kuin ensin kauaksi, että se koira oli niin kuin hyvin vapautunut sinne hakemaan tai ryntäämään sitä blokkia kohti. Ja mä päätin sen siihen, että se blokki oli siinä puoli metriä koiran nenän edessä ja siitä annettiin käsky, että ota. Koira vaan suostui ottamaan sen muutaman askeleen ja ryntäämään, niin se sai kopiksi siitä pari vasaania ja siihen loppui se niin kuin lukko. Mutta ei se kunnossa ole vieläkään niin kuin näitä tänään, että oliko nyt 4 seisontaa Röllillä tänään, jossa todennäköisesti jokaisessa oli lintu sen perusteella, miltä se näytti se koiran toiminta. Ensimmäisessä tilanteessa seisoi tosi pitkään korimeltä etäällä, korjas seisontaa. Jos se olisi ollut pelkkä hajuseisonta, niin koirahan ei hajuseisonnalle korjaa koskaan. Eli siinä varmasti oli lintu, mutta vaikka koira lähti nostamaan, niin se ei nostanut sinne linnulle suoraan, sinne ojan pohjaan, vaan lähti nostamaan vain sitä ojan reunaa pitkin. Eli tavallaan mun käsityksen mukaan kuitenkin tietyllä tavalla edelleen välttää vähän sitä tilannetta, joka koiralle on jostain syystä ikävä, että se lintu lähtee sitä lentoa. Onko se sitten peräänmenon kitkemisen syytä vai mikä se lopullinen syy on, mutta koira ikään kuin mun mielestä tänään kahdessakin tilanteessa ikään kuin ei sen oikein blinkannut, eli väistänyt sitä lintua, mutta se ei halunnut sitä oikeasti suuhunsa. Josta syystä se lintu jäi sinne todennäköisesti juoksemaan sinne ojaan ja jäi siivittämättä. Normaalisti niin kuin 90% tollaisella nostolla lintu kyllä siivittää, mutta tänään oli jotenkin erikoinen päivä, että linnut ei niin kuin tuntunut niin kuin todellakaan mielellänsä lähtevän siivillänsä. Mutta ei olla valmiita, mutta parempaan suuntaan menty kyllä, että nyt koira niin kuin reagoi siihen nostokäskyyn ja lähtee nostamaan, mutta ei vieläkään nosta ihan suoraan linnulle, vaan vähän niin kuin puolivillaisesti vähän siihen, sinne päin. Niin, että kyllä se siivittää. Niin, että se on niin kuin jonkin näköinen, jos ei nyt pelkotila, niin jollakin tavalla vähän kokee edelleen sen tilanteen vähän epämiellyttäväksi, mutta tarvii vaan jatkaa, ei ole paljon oikotietä onneen. Mutta se, että mä tunnen aika paljon mannermaisia koiraomistajia, myöskin englantilaisia koiraomistajia, niin hyvin, hyvin suuren koiraomistajien ongelma on se nosto. Se on, mutta olen mä kyllä niin kuin edelleen aika vakuuttunut siitä, että kyllä niin kuin, no toki voi olla yksittäisiä tapauksia, että on niin kuin jostain syystä jotenkin on vain luontaisesti jotenkin nosto niin kuin lukossa jo ihan peenikkana, mutta kun mä oon sitä mieltä, että ne koirat, jotka nostaa huonosti, niin jossakin vaiheessa on niin kuin koulutuksellisesti tehty joku virhe. Milloin mikäkin peräänmenon kitkemistä tai silloin kun pentu opettelee asiaa ja nostelee itse niitä lintuja, niin siihen liiallinen reagointi tai jokin sellainen asia, joka koirassa aiheuttaa niin kuin epämiellyttävän tunteen siitä linnun nostamisesta, että kyllä mä sanoisin, että pitää niin kuin peiliin katsoa, aina kun koiralla on nosto-ongelmia, niin jotain virheitä sen kanssa on tehty. Sitä mieltä mä olen. No niin, tämä oli tällainen hakuerä
tällä kertaa erikoista. Tämän koiran osalta tyhjiä seisontoja tosi harvoin ja nyt oli kolme. Nostikin kuitenkin, mutta ilmeisesti vain jotakin tuoreita hajuja seisoskelee. Koska kyllä tuolla nostolla lintu pitäisi ilmaan lähteä, mutta ei mitään saatu taivaan. Tyhjiä seisonta. Syksy tässä etenee eteenpäin ja Esko pitää lupauksena. Seuraava kuvauspäivä onkin sitten Pudasjärvellä. Päästään mustien koirien valtakuntaan. Alkaa kanalinnun metsästyskausi. Tästä tulikin mieleen se tiedotus. En olisi kyllä ihan heti uskonut, että Esko saa minut tähän yllytettä, mutta me ollaan Lapualla nyt. No niin. Niin, mehän näyttää ihan hyvältä. No yllättävän hyvältä, ottaen huomioon, että millaisia niin kuin malleja, niin mehän tämä nyt huonota näytä. No ei. On se onneksi, että mekin ollaan tunnettu joku 20 vuotta, niin mun mielestä me ollaan paremman näköisiä kuin 20 vuotta sitten. Minä ainakin kun kaukaa kattoo kameraa. No joo, teorioita paljon ja vaihtoehtoja, mutta paras mitä mä oon kuullut koskaan, mä olin sellainen pikkupoika. Iikka Karja Rinta, jolla oli todella hyviä koiria, Nokkalan kennelin omistaja. Mä kysyin sellaisena pikkupoikana, ehkä 6-7-vuotiaana, iskalta, että mitä tarvitsisi tehdä ja kuinka kouluttaa, että mäkin saisin joskus yhtä hyvän koiran kuin esimerkiksi tuo Nokkala Arra tai mitä nyt oli Jaskalla siihen aikaan tosi kovia koiria. Niin on vain jäänyt mieleen, kun vanha mies mulle nuorelle pojalle sanoi, että kuule poika, että jos sä joskus haluat oikein hyvän koiran, niin älä kouluta sitä, vaan sen koiran kouluttaa sua. Siinä on kyllä tavan paljon perää, mutta vieläkään en ole oppinut vaikka 40 vuotta ylikin. Siitä neuvosta on jo aikaa, mutta yritän vieläkin. Kiitoksia ja seuraavaan kertaan.